It says I have no service. Myöntää joutuu niitä saatana pensoja! Pensoja! Sain niitä lyritoita! Saatana! Vittu, niitä tipujen pitää sitä jotain saatana turpaa! Vittu! Vittu! Saatana! Vittu! Sä laitat mulle rahaa, että mä saan niitä lyritoita mua ahtistaa taakse! Mä lähden sinne Kirkonmäelle! Älä ahtistaa mua! Myöntää joutuu niitä saatana pensoja! Pensoja! Saatana! Mä lähden sinne Kirkonmäelle! Vittu! Saatana! Ahdista mua lisää! Saatana Snapchatti näkee tämä! Laitat mulle rahaa! Nyt saatana loppuu! Täällä on tämmösiä saatana mun vittuilijoita! Myöntää joutuu niitä saatana pensoja! Pensoja! Saatana! Pensoja! Täällä näin ne saatana nyt on! Tuotaan tää nyt saatana, otetaan tuto vittu Snapchatti nyt perkele näkee! Niin! Saatana tämmöset saatana kyrvänpastat täällä näin! Saatana! Vittu jos mä saatanaa joskus kuule tommoset. Tuu saatana sanoo se vittu tänne Snapchattiin! Saatana loppuu!